Mitä ihmettä siellä Access Consciousness-kehoprosessikoulutuksissa oikein tapahtuu? Access-kehoprosessit on sellaisia keholle tehtäviä tavallaan hoitoja. Niissä aina on joku laittaa kädet sun keholle johonkin tiettyyn kohtaan ja sitten siinä aktivoidaan sellainen tietty energia, joka siellä kehossa on. Eli sinne kehoon ei laiteta mitään energiaa eikä kehosta oteta pois mitään energiaa, vaan sitä kehoa pyydetään aktivoimaan se energia, joka siellä on ollut pienestä asti, mutta sitten se on tukahdutettu, kun on yritetty sopia tähän todellisuuteen ja yritetty sopia siihen, miten muut ihmiset toimii kehojensa kanssa. Ja paljon siitä on myöskin vanhemmilta opittua tapaa olla kehon kanssa. Niin näitä energioita aletaan aktivoidaan sit näissä kehoprosessikoulutuksissa. Ja samalla kun niitä aktivoidaan, niin sieltä kehosta alkaa usein purkautua kaiken näköisiä erilaisia asioita. Aika usein ne on jollain lailla liittyy siihen prosessiin, esimerkiksi kun on sellaisia kehoprosesseja, jotka vapauttaa vihaa. Niin sitten saattaa tulla kaiken näköisiä ärsyttäviä asioita. Esimerkiksi viimeksi, kun oli tälleen vihaan liittyvä kehoprosessi, niin siellä aluksi muutamatkin henkilöt kiroili ihan reippaasti siinä heti koulutuksen alussa. Mutta sitten se rupeaa muuttua ja se rupeaa tavallaan, kun sä pystyt päästään irti kaikesta siitä, niin sitten sieltä rupeaa kaiken näköisiä erilaisia asioita tulee sieltä alta. Ja aina kehoprosessit, esimerkiksi tämä vihaan liittyvä kehoprosessi, ei välttämättä aina tuo esille sellaisia vihaisia tunteita, vaan ne saattaa tuoda kaikenlaisia munkinlaisia asioita ja kaikkea, mitä siihen liittyy ja mitä sitten siihen liittyy ja mitä sitten siihen liittyy. Niin ne on usein aika mielenkiintoisia koulutuksia, joissa käydään ja käsitellään aiheita aika laidasta laitaan. Ja näissä viimeisimmissä kehoprosessikoulutuksissa, mitä mä oon pitänyt, niin on puhuttu, melkeinpä sanoisin, että mistäpä ei olla puhuttu niissä. Yksi iso asia on ollut viimeisissä koulutuksissa muutamilla muuttaminen. Ja sellainen, mistä löytää sä sen kodin, mikä oikeasti luo enemmän sulle ja kaikille niille, joiden kanssa sä asut. Ja miten pääsee eroon siitä edellisestä kodista. Ja sitten taas se on tuonut esiin rahajutut ja kaikki, mikä rahaan liittyy. Ja sitten taas se on tuonut kaikenlaisia erilaisia asioita siitä eteenpäin. Ja on puhuttu kehon eri osien tuomitsemisesta ja siitä, mitä eri kehon osiin, minkälaisia tuomitsemisia niihin liittyy ja mistä ne oikein tulee ja miten siitä pääsee eroon. Ja on puhuttu sukupuolirooleista, on puhuttu kuolemasta, on puhuttu paljon ihmissuhteista ja siitä, miten niitä voi muuttaa ja kaiken maailman asioista aivan laidasta laitaan. Niin vaikka sillä kehoprosessikoulutuksella olisikin joku tietty nimi tai teema, niin se ei tarkoita, että pelkästään siitä aiheesta puhutaan, vaan aina kannattaa kysyä sieltä keholta, jos mä menen tähän koulutukseen, mitä se luo sulle keho. Ja myöskin seurata sitä tietämystä siitä, mitä se tulee luomaan sulle ja sun keholle, koska aina se nimi ei kerro kaikkea sitä, mitä siihen oikeasti sisältyy. Ne on niin laajoja, että jos niihin nimeen tai siihen koulutuksen selitykseen sisällyttäisi kaiken sen, mitä se saattaa sisältää, niin niistä tulisi kirjoja niistä jokaisesta kehoprosessikoulutuksen tekstistä. Niin seuraa sitä, mikä vetää sua puoleensa, koska se on se, mikä sulle luo kaikista eniten. Joskus käy myös niin, että sellainen kehoprosessi, mikä sulle loisi kaikista eniten, niin se tuntuu kaikista luotaan työntävimmiltä. Ja joskus me tehdään tällaisia hassuja juttuja, että se asia, mikä loisi kaikista eniten iloa, kaikista eniten keveyttä ja kaikista eniten mahdollisuuksia, niin se tuntuu luontaan työntävältä, koska se tuntuu niin erilaiselta. Se tuntuu epämukavalta ja se on niin erilaista verrattuna siihen, mitä sun elämä tällä hetkellä ehkä on. Niin myöskin kannattaa huomata, että jos joku kehoprosessi herättää tosi sellaisia vahvoja tuntemuksia, niin yleensä se on hyvä idea mennä just siihen kehoprosessikoulutukseen. Ja joskus myöskin ennen näitä koulutuksia saattaa siinä vaiheessa, kun sä valitset, että sä meet siihen koulutukseen, niin alkaa erilaisia asioita nousemaan pintaan. Ja saattaa tulla vähän kipeä olo tai saattaa tulla muuten vaan tosi kummallisia juttuja mieleen. Niin silloin kannattaa laittaa ehdottomasti aina viestiä sille, joka sitä koulutusta pitää, niin sitten se voi antaa sulle vähän neuvoa siihen, että minkälaisia kysymyksiä voi kysyä näin, että on helpompi tulla siihen koulutukseen, ettei se ole sellaista kauhean tuskallista. Ja toisille taas se on tosi ihanaa ja toiset nauttii tosi paljon ja monesti kehoprosessit onkin tosi sellaisia miellyttäviä ja rentouttavia ja ne luo sellaisen
sellaisen rentouden tunteen kehoon, mitä mä en itse ainakaan ole oikeastaan melkein mistään muualta löytänyt. Niin tervetuloa tuleviin kehoprosessikoulutuksiin!